Okei, eli morjesta vaan kaikille. Me oletaan taas uuden videon parissa. Ja vihdoin tällainen kunnollinen sadan päivän sarjakuvan teko haaste, niin kuin video, päivitysvideo. Vihdoin mä sain tän mun niin kuin kameran, niin kuin taas. Tässä on se ollut koko ajan käytössä, mutta siis mulla ei ollut aikaa tämmöiseen kunnon niin kuin videon tekemiseen. Nyt mä ajattelin tähän heti alkuun jo kertoa, että nyt kun mulla on kesäloma ja mulla ei ole sen kummempaa tekemistä, niin mä voisin alkaa kunnolla tekemään videoita. Niin odottakaa, että saatte aika paljon videoita niin kuin per viikko, että ei pitäisi olla silleen, että yksi ehkä just viikossa vaan näin edespäin, vaan pitäisi tulla enemmän joka viikko videoita. Tällä kertaa tosiaan, niin kuin mainittiin jo tuossa, niin otetaan taas päivitys siitä, että mitä mä oon tällä viikolla saanut aikaiseksi tämän mun sarjakuvan suhteen. Ja mä oon tehnyt vähän kaiken näköistä. Mutta jos oot vielä uusi, niin tilat ihmeessä kanava, niin näet tämän tyylistä videota jatkossakin ja kaikkea muuta siistiä. Ja tosiaan, jos haluat nähdä mun piirroksia ja muita luonnoksia, mitä mä teen just tähän sarjakuvankin liittyen, niin niitä löytyy myös mun Instagram-tililtä. Ja mun Instagram-tili on tuolla linkkikuvauksessa, että sieltä voitte käydä klikkaamassa ja seuraamassa, niin näette sitten siisteimmät piirrokset ja luonnokset. Okei, niin kuin mä sanoin tuossa äsken, että mä oon tehnyt vähän kaikenlaista, niin mä oon kirjoittanut, storyboardannut ja tehnyt concept tämmösiä sketchejä, eli siis tavallaan semmosia valmistelevia tavallaan piirroksia tämmösen sarjakuvaa varten, ja ne mä oon tehnyt tänne mun luonnosvihkoon. Kaikki näistä ei ole niin semmosia luonnoksia, eli tuo ei nyt suoranaisesti ollut, tuokin tietenkin on vähän tähän sarjakuvaan liittyen semmoista luonnosta, mutta tässä on pääasiassa ne, mitä mä tekin yksi kerta. Elikkä suunnittelin vähän tämmöstä kaapudesignia tälle yhdelle päähenkilöistä tai sivuhenkilöistä, tärkeimmistä sivuhenkilöistä Rinille. Tommosta jännää kaapujuttuja ja sitten kaiton tätä takkia ja kuin pitkä se on sen kehoon nähden ja erilaisia lippuja ja symboleja tässä kävin läpi. Nää sitten taas ei ole niinkään, tässä ehkä pikkusen jotakin luonnosta tohon liittyen, mutta nää on pääasiassa niitä luonnoksia, mitä mä tein tähän liittyen. Täällä edellisellä ei näyttänyt olevan, joo, ei mitään siihen liittyen. Elikkä nämä on ne luonnokset, mitä mä oon tehnyt nyt tällä viikolla niin kuin vissiin yhtenä iltana. Toinen juttu sitten on se, että mä oon tehnyt myös näitä storyboardeja ja tässä on näitä pohjia jonkun verran, mutta täällä on sitten storyboardeja kakkoslukuun, koska ykköslukua mä ajattelin, että mä pidän siihen vähän taukoa ja tietenkin pikkusen hion myöhemmin. Mutta kakkoslukua on tehnyt muutaman sivun ja näitäkin mä oon tehnyt uudestaan niin kuin täältä saattaa ehkä joistain kohti näkyä, että on kumitettu niin kuin tuolta näkyy pikkusen alta, niin mä oon kumittanut ja tehnyt uudestaan näitä monia juttuja, joten sen takia mulla on monet niin kuin asiat toistuu aina näissä videoissa, että mä oon tehnyt storyboardia vaikka kakkosluvusta ja niin edespäin, koska mä tein niitä uudestaan aina sopimaan niihin uusiin designeihin ja niin edespäin. Se on mitä mä tein eilen ja vissiin toisessa päivänä, niin pikkusen on tehnyt tätä tällaista niinku tavallaan tekstiä, jossa mä niinku prologia selitän tähän auki, eli siis selitän tavallaan sitä maailmaa ja sitä, niinku, näitä yleisiä käsitteitä, joista mä oon saattanut mainita, mutta ette välttämättä tiedä mitä ne on, esimerkiksi Luxentia ja Spirit Realm ja Physical Realm tässä mun maailmassa. Ja siitäkin puheen ollen, että mä en ole varma, että aion tätä englanniksi vai suomeksi, vai molempina, koska mä oon löytänyt muitakin tapoja niinku itse niinku omakustanteisesti tavallaan julkaista sarjakuvaa, niin voi olla, että mä teen sen suomeksi jossain vaiheessa. Ehkä loppujen päädy suomenkieliseen, mutta katsotaan nyt, miten se menee. Mutta joo, kuitenkin tämmöistä asiat yritän tässä selventää ja niin kuin kirjoittaa auki ja sitten laittaa ne siihen sarjakuvan sivuihin tavallaan niin kuin silleen tekstibokseilla ja kuvilla, koska se on vaan valitettavasti välttämätöntä mun sarjakuvassa, koska siinä on niin paljon semmoista maailmanrakennusta ja sitä, että niin kuin tietää mitkä ne tavallaan yleistermit on, joita on hankala skenejen eli kohtausten avulla selittää auki, niin mun mielestä se on tärkeetä. Ja semmoista mä oon tässä tehnyt ja mulla oli itse asiassa tossa yhtenä viimeisimmistä päivistä koulussa ennen kesälomaa alkua, niin mulla oli äikäopettajan kanssa, joka piti semmoista luovaa kirjoittamista, niin semmoista kurssia, niin sieltä sitten kysyin häneltä neuvoja pikkusen tähän sarjakuvan niin kuin alkuun kans. Joten sieltä sain muutamaa neuvoa, esimerkiksi se, että tiivistää sen perusidean niin kuin tosi niin kuin simppeliksi ja niin yksinkertaisesti kuin saa, ja sitten menee sillä, eikä niinkään sillä laajalla kuvalla, mikä mun päässä on. Ja se on se ongelma. Se, mistä mä halusin puhua, on se, että mä oon tavallaan niin kuin sokea omalle sarjakuvalleni, koska
tässä on semmoinen juttu, että mitä enemmän sä tavallaan työstät sun omaa projektia, olkoon se sarjakuva tai romaani tai mitä vaan, niin sitä enemmän sun päähän tulee ne kaikki ratkaisut kaikkiin kysymyksiin, mitä sun päässä on, koska ne on niin kuin hyvä tietää kirjoittajana itsessään. Mutta sitten se, että kuinka paljon sitten sitä pitää kertoa ja mitä niin kuin, se on hankala nähdä, että mitä se, miten yksinkertainen tavallaan tieto sille lukijalle niin kuin riittää. Ja se olisi niin kuin hyvä, että se tieto olisi tavallaan mahdollisimman yksinkertainen, koska jos se on niin kuin liian monimutkainen, niin se tulee vain hirveitä tekstipläjäyksiä ja liian monimutkaista ja sitä ei jaksa kukaan lukea. Joten sen takia pitäisi kaikki mun tieto, mitä mun päässä on tavallaan tästä mun sarjakuvasta ja niin kuin se ydinajatus tiivistää niin tiiviiksi kuin pystyy ja laittaa se siihen ekaan lukuun ja avata sitä pikkuhiljaa tarinan myötä. Ja se on hankalin osuus tässä, jota mä oon sanonut sitä aikaisemminkin, mutta musta tuntuu, että mä alan pikkuhiljaa ymmärtää sen pointin siinä ja alkaa, niin kuin, pystynyt alkaa tavallaan työstään sitä semmosenaan. Mutta tietenkin tässä on vieläkin tekemistä, koska mä niin kuin saatan lisäillä, että esimerkiksi tähänkin on lisännyt semmosia asioita, jotka ei ole edes niin, kuin, niin tärkeitä juttuja tietää heti tähän alkuun. Joten niitä pitää yrittää tavallaan karsia pois ja tiivistää mahdollisimman yksinkertaiseksi. Mutta sen kummempia puheita, tämä niin kuin, tavallaan tämä, mikä tämä on, videosarja, alkaa olla lopuillaan, koska tämä taitaa olla 12 osa, jos oikein muistan, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on enää tämän jälkeen 2 viikkoa, eli 2 osaa tätä sarjaa. Ja mä teen vikasta osasta jonkun semmoisen tosi tiivistävän, että tiivistän tämän koko jutun ja mitä mä opin tästä ja mikä mun mielestä tässä oli hyvä ja huono ja jonkun tehdä jatkossa ja niin edespäin. Semmoista ajattelin puhua vikassa osassa ja katsotaan, miten pitkä siitä videosta tulee, mutta tämä video alkaisi olla tässä. Toivottavasti muuten tykkäsitte videosta, jos tykkäsitte, niin painakaa tykkäystä ja myös siitäkin syystä, että mä alan tekemään lisää videoita per viikko, niin saatatte tykätä siitäkin, niin laittakaa peukut sen takiakin ylös. Ja jos oot kenties uusi, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin tilaa kanavaa, koska näet jatkossa esimerkiksi just näitä videoita ja tämän viimeisen videon tästä sarjasta ja sen lisäksi myös piirustustutoriaaleja, jos mä opetan tätä piirtää mun tyylillä ja myös piirustushaasteita silloin tällöin, samoin kuten piirustusten esittelyä, kuten esimerkiksi just tämmöisten luonnosvihkojen esittelyssä, josta mä itse asiassa tästä aikaisemmasta, jota mä en näyttänyt tässä, teen luonnosvihkon esittelyn. Kommentoi tuonne alas itse asiassa, että mitä mieltä te olette olleet tästä haasteesta. Onko tätä niin kuin joka niin kuin viikko tavallaan näitä jaksoja mukava katsoa vai onko tämä alkanut tyylisistyä teidän mielestä? Koska mä oon huomannut, että näille niin kuin näyttökerrot on tippunut selkeästi, niin mä veikkaan, että monet on kyllästynyt siihen, että mä vaan selitän aina jotain saman tyylistä joka videossa. Ja mä ymmärrän sen, mutta sanokaa, että jos siellä on joitain ihmisiä, jotka niin kuin on vieläkin ihan haipeissa, että näkee joka kerta jotain uutta edistystä, niin laittakaa ihmeessä siitä kommenttia. Ei mulla sen kummempia, toivottavasti tykkäsitte videosta ja nähdään ensi kerralla. Sois moi!